No niin, aika paljon tervetuloa uuden videon pariin, se on Jauppa tässä. Ja tässä on nyt mietitty, kun täällä Amerikan maalla ollaan, että mitä amerikkalaista me keksittäis. Ja se mikä tuli mieleen, niin baseball, ja sitähän pitää päästä testaamaan. Alpsu, saat lähteä matkaa. Totta kai. Ootko pelannut paljon baseballia? Ei, yhtään. Ootko pelannut paljon pesäpalloa? No, koulussa pitää pelata. Osuutko palloa? No, ei arvi. Hyvä, niin minäkin. Ja luotto on kova. Joo, tosiaan saatiin ajatukseksi, että lähdetään vähän lätkimään tommoselle keitsille palloa. Että kone ampuu ja sitten me lyyvää. Se on jännä laji, kun mä oon tuolla jossain Walmartissa tai jossain kokkeilla semmoista baseball-mailaa käessä, niin se ei ole semmoinen tasaisen painava joka suunnasta, vaan se on niin tosi painava sieltä käreistä. Nyt mietitään, että miten siihen tavallaan saa voimaa siihen lyöntiin. Ootko valmis lyömään 60 mailia tunnissa tulevaa palloa? Mitä en kyllä tiedä, kun se on ehkä aika kovaa palloa. On, että ehkä saat sillä lyödä softballia, se on hengenvaarallista homma. Mä ihmettelen niitä syöttäjiä ylipäänsä. Jotain kohti se pallo lyö ja sairasta. Mutta tulee se softballia. On softballia. Ne peemopalloja, ne tulee jotenkin, ne ilmeisesti heitetään silleen. Kush! Alakautta. Mä lyön niistä. Sä lyöt niitä. Niin et kuole ja... En halua kuolla. Ja meikäläinen. Totta kai täräyttää sitä itse pesäpalloa ja otetaan isot riskit ja mennään pallon eteen ja niin edelleen. Lähetään matkaan. Joo. Let's go! Se asuu kerran. Hemmet. Oliko ollut siistiä? Oli kerran. Tää osuit hyvin. Melkein jokainen. Meikäläisen vuoro kokeilla ja nyt tulee sitten ihan baseballia ja lähtee 50 mailista sanaa. Katsotaan miten osuu. Varustekin alkaa ihan ammattilaisluokkaa. Löytyy hanskat ja kypärä. Hanskat pitikö ostamassa itse, kun täällä ei lainaa saanut, mutta muuten lähdetään kokeilla. Tulee vähän nopeampaa kuin alussa. Kaksi rundia takana ja on vaikea osua tuohon, kun se tulee lujasti. Yksi ihan kohtalaisen hyvä osuma tuli. Kyllä tämä huomaa, että tuossa viereensäkin on semmonen, joka on ehkä jonkun kerran enemmän käynyt lyömässä, niin kyllä se pikkusen paremmin osuu, kun se pallo tulee kohti. Mutta mielettömän siistiä. Vielä olisi yksi tokeini käyttämättä. Pääsis lyömään. Mä mietin, pitäisikö heittää tuonne rapiaan 100 kilometriä. Vielä hetki ja täytyy jaksaa. On helvetin rankkaa hommaa. Ihan oikeesti, jos lähtee miettimään kuitenkin, miltä nämä baseballin pelaajat ylipäänsä näyttää niin kuin siellä kentällä. Niin käsittämätöntä, miten tää jaksaa tehdä. Huhhuh.
nopeasti ohi, mutta ihan mielettömän siistiä. Huh, palautetaan kypärä ja maille ja ruvetaan analysoimaan. Saanko me tästä jotakin juotavaa? Gatorade, urheilukunniaksi. Oliko ollut sun siistiä? Oli se aika siistiä. Sulla vaan tuli vähän kovemmin pallo. Tuli joo. Ei meidän piti vähän tottua siihen rytmiin, että osuu noihin palloihin. Jee. Tää on hyvin. Ei se on kuitenkin ihan eri peli kuin pesäpallo, että kun se löytyy sitä paikalla olevaa palloa, kun se tulee kohti. On se sitten kovaa tai hittaista. Hyviä se osuu sulla. Tosi hyvin. Se on eri peli, niin totta kai erilainen tyyli. Me veettiin vähän tommosella pesäpallotyylillä ja hyvin osuttiin. Kyllä melkein väitän, että ainakin yksi home runi olisi lähtenyt tuolla meikäläisellä. Tosiaan pallon nopeus oli maksimissaan se 100 mailia. Ei ku 60 mailia, 100 kilsaa. Ja se tulee lujaa kohti. Siis mieletön laji pelata. Ei sen kattua oo kovin hauskaa, mutta ihan mieletön laji pelata. Heittääkö niistä paljon koko ajan? Heittää 100 mailia ainakin. Siis parhaat heittää varmaan jonkun 103 mailia. Se tulee 166 se pallo sua päin ja sitten saatana, että nasahtaa. Nyt nasahti pari kertaa ja oli siistiä. Muista ihmistellä kanavistusta tehnyt, vai mitä? Joo. Alpsukin on tilannut kanava, joten tee sinäkin se. Ja jätä tykkää sitä kommenttia, niin tehdään jatkossakin jotakin siistiä. Se on mun osalle. Kiitos ja moi!